Tämä mies hyppäsi koekierroksella 234,5 metriä, otti maailman ennätyksen hetkeksi hallintaansa. Björn Einar Rumören 226 metriä ensimmäisellä kierroksella, jaettu neljäs sija. Karhu Einari tulee sieltä ja hänhän voi tietenkin latistaa tämän Martti Hautamäenkin maailman ennätyksen. Ja sieltä tulee! Aivan käsittämätön hyppy! Ei voi muuta kuin ihailla, kun Karhu Einari kahmaisee itselleen kyllä maailman ennätyksen Martti Hautamäeltä pois. Näin se riistetään takaisin ja valitettavasti pyydämme anteeksi kesäterveiset, jotka Martti Hautamäki lähetti, menevät nyt pipariksillä. Tässä tulee Suomelle uudet terveiset. 239 metriä. Aivan käsittämätön hyppy. On käsittämättömän hieno kilpailu kyllä, ja tällä hetkellä olosuhteet on niin otolliset näihin oikein pitkiin hyppyihin, että nämä kärkipään kaverit, jotka tornista tulee alas, niin osaa kyllä tämän tilanteen käyttää hyödykseen, mutta hatunnoston arvoinen suoritus kyllä Rumörerille, koska joka piti hetken aikaa maailman ennätystä hallussaan ja sitten tuli Hautamäen Matti, joka se anasti kaverilta heti, niin pystyi siitä huolimatta pistämään vielä viimeisellä hypyllään hiukan paremmaksi, ja osoitus siitä, että kyllä on Rautasen kova kaveri, ja 239 metriä, ja se on aivan käsittämättömän pitkä hyppy tästä mäestä. Voidaan sanoa, että laskeutumispaikka on käytännössä jo täysin tasamaalla. 239 metriä. Se on 200 metriä pidempi kuin 1900-luvun alun maailmanennätys. Einar Rumören.